No alkaa olla kamat pakattu. Sitten seuraavaksi pitäisi lähteä tonne erämaahan. Leijoilla toivon mukaan. Nyt. Vähän tuntuu ahkion raskaalta, siellä on 2 hengen kamat ja 5 leijaa ja laskukamat ja poronpaistia ja kaljaa ja ei lähte ultrakevyt reissu, mutta ehkä se tästä, jos päästään liikenteeseen ja saadaan syötyä enimmät painot pois. Mukava olla täällä vielä. Ensimmäinen Kovinmäki päästy ylös ja Juho hiihtelee siellä takana. Kohta päästään tuohon tunturiin ja tuntuu semmonen mukava tuulevire, niin toivottavasti päästäisiin ajamaan tonne vähän eteenpäin ja voitais sitten loppurireissusta käydä laskemassa tai jotain. Eka päivä meni hiihdellessä ja mahtava keli, oli hyvä kelkajälki luisteluhiihtoon. Päästiin tänne kämpälle, mikä on täynnä, täällä on ainakin 10 henkeä. Eipä se haittaa, pistää teltta pystyyn. Mitäs meillä on Juho ruoaksi? Hirveä. Ja tomaattisosetta ja pastaa. Ja rommia. Toinen päivä alkoi tuulettomana. Hiihellään tänne pikkuhiljaa kohti haltia. Iltapäiväksi olisi ehkä vähän tuulta luvassa ja viikonlopulla aika kovakin tuulta, niin saa nähdä mitä reissu etenee. Onko kaikki okei? Ei sattunut. Saatko sä ite laitettua? Hyvä ajatus, kun oli videokamera päällä. Aika hyvin. Ihaa! No niin. Nyt ajetaan tässä kohti Meekojärveä. Mahtava sivutuuli. Ahkio tulee perässä kivuttomasti. Tulee lumilaudalla perässä jossain. Ei kannata harrastaa lumilautailua, se on perseestä. Mutta mukava, kun ei tarvi kiskoa enää tätä ahkiota, vaan päästään vähän ilmaiseksi, niin eiköhän se mun haave sinne haltillekin pääsystä toteudu vielä. Meinas tulla vähän härsi hommat tossa, kun rikailin leijaa, niin oli narut vähän solmussa ja sitten itse sotkin vielä niitä aika paljon lisää. Meinas itku tulla, mutta nyt on kyllä mahtava fiilis, kun leija lentää hyvin ja vetää ylämäkeä ja Juho tulee tuolta perästä ja moottorikelkatkin härituskin pääsee ohitella. Mikäs tässä? Aurinko paistaa ja suksen alla on 15 senttiä puuteria ja ahkio on tukeva eikä kaadu. Ei oo paljon parempaa. Tätä vauhtia me ollaan illalla haltilla. Ei viitti laskea tonne Meekon laaksoksi, siellä on niin paljon puita, niin ajateltiin, että ajellaan tässä nyt, kun on mukava tuuli, kun tää todennäköisesti tyyntyy kohta, kun aurinko lakkaa. Tiehellään sitten huomenna tonne Hapisuunnalle ja pidetään nyt hauskaa, kun sitähän tänne on tultu pitämään. Melkein Meekojärvellä ja tuuli loppu täällä tunturissa, niin pakkaillaan leijaa ja mennään lounaalle ja katsotaan sit jatketaanko vielä vai. Mukava
hyppy ja leikki homma tuossa tunturissa takana. Varmaan tunnin verran ajeltiin siellä sen kuvaa ja nyt sitten mennään vähän syömään. Lunta ei ole ihan älyttömästi, mutta toisaalta tässä on aika semmoinen kova pinta, missä on hyvin vauhtia. Sitten toisaalta paikoin saattaa olla parikymmentä senttiäkin puuteriin, niin sitä on leijailu aika täydellinen. Täydellinen keli. No mitkä fiilikset, Juha? Hyvät fiilikset. Päästiin eka juuri tän leijolle. Aika joutunut. Nyt sitten vielä illan päälle lähdetään hiihtämään 10 kilsaa ylämäkeen. Päästään Hollille huomista varten. Lähdetkö vielä toistakin reissuun vai? No joo, kun nyt selviäisin täältä takaisin. Viimeinen nousu tälle päivälle. Tästä Pitsuskenkään ohi. Ja täällä itse asiassa tuulee ihan hyvin. Katsotaan, tuleeko vielä tuossa alamäessä, niin vois vielä vikalle pätkälle virittää leijä. Kohta nähdään. Ihan riittänyt tuuli perille asti. No, kohta ollaan kämpällä, niin pääsee vähän lämmittelemään. Ihan mukava oli tossa sen kuvaa ajalla tuossa järven jäällä leijolla, mutta ei jaksanut enää ahkiota vetää. Meni kävelyhommissa. Ei jaksa myös suksia laittaa. Pitkä päivä kohta päättymässä Pitsusjärven kämpällä. Ensimmäistä tunturia huiputtamaan tunturilla halti. Tuolla noin. Pikkuleijoilla lähdetään halti huiputukseen ja toivotaan, että tehot riittää. Tuuli on varmaan jotain 5 ja 10 välissä ja varmaan halti huipulle se nousee jonkun verran, niin sillä ajatuksella, että jos vaan päästään tonne toi lähestyminen tekee pienillä leijoilla, niin kivempi sitten kun ollaan ylitehosen kanssa siellä ylhäällä. Juho jo tuolla päästelee ja näkyy, että matkakin jotenkin etenee, niin katsotaan käydäänkö vaihtaa vielä isommat leijat vai lähdetäänkö näin. Otettiin noin 11 ja heitettiin pikkuleijat reppuun, niin josko nyt päästäis sitten liikkeelle. Juho kokeili, niin ei oikein päässyt ajaa ylämäkeen ja meikäläinen ei päässyt oikeastaan liikkeelle ollenkaan tuolla kutosella. Jouduttiin tekemään vähän kova ratkaisu jostain Juhon jälkeen, mutta ei riittänyt leijassa tehot. Täällä taas on jo ylitehonen, aika haastava keli ja vastatuuli. Ja katsoo mikä ainakin tuossa kämpällä kääntymässä ja katon vaan joku pienemmän leijan uskallanko lähtee ylös vai käännykö vaan siinä ja lähdetään sitten ajamaan tonne haltiin. Varmaan jäi, en tiedä pitää katsoa kepsistä, 1,5 kilometriä ehkä sinne huipulle, mutta se oli aivan ummessa ja se oli aika kivistä, niin muutenkaan lunta ei ollut ihan älyttömästi, niin päätin, että fiksun ratkaisu on kääntynyt takaisin. Tosi hieno oli ajaa sinne ensinnäkin, päästä käymään siellä ja sitten vielä losotella tuolta ja 12 kilometriä tai 10 kilometriä myötätuuleen. Jalat heiluu ei ilmassa vaan tuolta tunturista alas tänne järvelle, niin aika monta. Nyt lähdetään myötätuuleen ja sitten ahkioida kamojen kanssa katselemaan, että mihinkä sitä päädyttäisiin. Meillä on illalla loma puolivälissä, niin me ehditään ehkä etsimään joku mukava tuule keräämästä paikka, missä voitaisiin käydä vähän laskemassa ja touhuilla ja höntsäillä sen kun muuten vaan. Muutenkin huomiselle luvassa aika kovaa myrskyä, niin hyvä päästä täältä ylhäältä tunturista.
hyvää. Iskee oikein kovasti päälle. Alkuperäinen idea oli lähteä lounaalle Urtasmajalle, mutta tuuli oli vähän sitä suunnitelman vasta ja kävi perinteiset ja Juho jumitti tonne Jontkaan ja Leija ei lennä ja katsotaan päästäänkö me tonne myötätuuleen ajamaan sitten matkataikkaan. Leija ei vetänyt. Mulla vetää ihan hyvin. Viedään nyt nää kamat tonne ja mä lähden sitten hakemaan Juhoa. Jos ei sillä Leija vedä, niin mä voin vetää tällä 11-sellä. No nyt lopputulema, Leija oli puussa. Onneksi ei kovin pahasti saatiin pois ja näyttää, että sotku selventyy. Leija ei revennyt eikä mitään. Juhakin tuolta jo tulee. Eilen oli mahtava keli. Päästiin Haltin maisemista nauttimaan ja nyt ollaan täällä Meekolla. Taas vaikuttaa samalta tuulta ja aurinkoa ja haaveissa olisi päästä tuonne Termisjärven suunnille, niin katsotaan miten se lähtee sujumaan. Leijalla pitäisi mennä, mutta jos menee hiihtohommiksi, niin vettä mukaan. Kämpän pihassa tuntuu, että tuuli niin, että jalat ei pysynyt maassa, mutta sitten saman tien kun pääsi tuohon rinteeseen, niin tuuli kuoli aivan kokonaan. Pitää vähän kävellä toi mäki ylös, niin joskus siitä päästäis lähtemään. Sinällään oli ihan onnekas sattuma, kun huomasin, että vissiin eilen siinä puurytäkässä niin oli tullut sauma ratkennut tästä Leijasta. Hyvä, ettei nyt ajellut sillä päivää. Suksia kiinni ja Leija on valmiina nostettavaksi ilmaa. Ja tällä kertaa 18 ja tuuli oikeastaan vaikuttaa aika sopivalta sille. Juho jo lähtikin painelemaan tonne ylöspäin ja mä lähden tästä perästä. Huomaa, kun on 4. päivän reissussa, niin rupeaa vähän kaikki pienet vastoinkäymiset helposti harvittamaan ja muuta. Toisaalta on niin hienoa olla tää tunturissa. Aurinko paistaa ja kauniit maisemat. Ei paljon parempaa voisi olla. Varmaan yksi parhaimmista reissuista, mitä ikinä on tehty.
Eikö se ole vaan komppania? Saat olla komppania. Oliko joukkue? 15. Iltaa vasten lähti taas leijalle ja 5 minuuttia se kesti ja nyt taas hiihdetään. Tää on jotenkin tän reissun edustustapaus. Ajettiin taas vähän leijalla ja päästiin aika lähelle kilometrin päähän Salmikurruun, mutta maasto meni niin haastavaksi ja leija oli vähän ylitehoinen. Kävellään nyt sitten taas. Tultiin kämpälle ja saatiin kamina päälle ja nyt tuli toinenkin kaveri yhtä aikaa meidän kanssa, mutta se oli vissiin ei ollut sitä sosiaalista tyyppiä, kun se lähti 9:30 illalla hiihtämään tonne ylämäkeen. En tiedä minne se oli matkalla, mutta sinne se hävisi. Sanoin Juholle, että onkohan se miettinyt ikinä, että se on aika pelottava tyyppi. Juho täällä tuulee ja sä virittelet skinejä. Mikä juttu tää oikein? Mä en luota tuuleen tämän reissun jälkeen. Tai tässä vaiheessa reissua. Se on pettänyt liian monta kertaa. Paitsi jos kilpaista laskea. Otetaan myöhemmin sitä tuulta. Tuuli vähän keveni ja päätin palata alkuperäisen probleeman pariin. Juho ajelee Frenchillä puuteria. Toinen puoli leijasta selvä, mahtavaa, enää toinen puoli. Juho tuolla setitellä puuteria tunnin varmaan ja nyt tekee meille lounasta. Niin paljon puuteria, että kyllästyy ja tuli nälkä. Meikäläinen ei ehtinyt kuvailemaan, kun piti selvittää noita kauheita sotkuja.
Leijailussa en ole hirveästi ehkä kehittynyt viime vuosina, mutta tuossa solmujen selvittelyssä se on kyllä, rupeaa olemaan niin aika rutiini. No, mikäs tässä tuulee ja aurinko paistaa ja selvitellä solmuja. Kauhea munapuuterissa ryömiä tuolla narujen perässä, niin sehän on mukava. Kaikkein parhaasta. Aika monen vastoinkäymisen jälkeen on kyllä mahtava olla liikkeessä. Kilpisjärvi lähestyy ja hampurilais maistuu jo suussa. Mahtava pinta ja tosi hyvä tuuli on nyt. Ja samalla reissun loppu ja aika mahtava fiilis, kun pääs hajamaan viimeiset metrit. Missä reissu alkoi, niin on hyvä reissu lopettaa. Juho tuolla vielä hiihtelee Tervikseltä Ahkiolle, kaikki tavarat on tuossa Sahkalijärvellä ja meikäläinen fiilistelee täällä ilman reppua ja Ahkiota pitkin Saanajärven suuntaan katselemaan vähän saanaa vielä tässä ennen kuin lähdetään kotiin. Aika mahtava reissu ollut kyllä. Sopivasti vastoinkäymisiä ja onnistumisia ja mukava leijailu sitten tänne. On kyllä mukava. Hauskaa homma.